moikka vaan kaikille! Mulle tuli eilen pitkästä aikaa semmoinen fiilis, että mä haluan piirtää. Ja sitten siinä kun mä olin aloittelemassa sitä piirtämistä, niin mä olin miettinyt, että koska viimeksi mä oon kuvattu teille piirustusvideon. Ja mä totesin, että siitä on ihan piirusti aikaa. Joten mä laitoin kameran pyöriin, kun mä aloin piirtään. Ja tämän pitemmittä puheita, mennään katsoa mitä mä sain aikaiseksi. Tähän. Joku juttu tässä tosiaan tökkii, mutta mä en tiedä mikä juttu. Mutta tää ei vaan oo mun parhaimpia kuvia. Niin muuten mulla on tulossa yksi asiavideokin tällä viikolla. Tai siis mä ainakin suunnittelin, että mä kuulisin sen tällä viikolla. Jos mä vaan saan aikaiseksi. Okei, ainakin mä yritän saada aikaiseksi. Mut hei, kiitti, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!